Noin, ja sieltä kun vesi kaatuu ylös selkään asti, siellä on kaikista likaisilta. Heittäkää se! Heitä, heitä! No mummo! Meiltähän löytyy muitakin päitä kuin tämä yläpää. Siksipä, onko siellä jynsätty nyt? Onko selkä puhdas? Se on tärkein. Sieltä ylhäältä, noin. Facebook-eventistä, sieltä kun kaivatte, niin löydätte Kaudeaamus Ikiturin sanat. Sydämme palasiksi hajottaa. Mut taas on kaks tapaa toimii, voit jäädä vaan makan himaan. Tai sit itsensä ylös voi pakottaa. Umpi kujassa päällikä punnitaan. Tilaisuuden vaan voittaja tunnistaa. Mä oon valmis uhka peli, mun pöydässä tulevaisuus. Potissa mainet ja kunniaa.